Keupa HT voitti Kokkola Hermeksen 2-1. Otetaan päävalmentajien kommentit ja ensin Hermes ja Antti Karhula. No joo, kova vääntö, kova kamppailu. Mielestäni me 5-5 peli oli ihan meiltä kuitenkin ok, puolustettiin ihan hyvin, että tietenkin tommonen määrä jäähyä, niin se oli vähän, tai otettiin tyhmiä jäähyä, korkeita mailaa sun muuta, niin se kyllä rikkoi aika pahastikin sitä meidän pelaamista, ja eihän sitä kieltää voi, harmittaa kun noin lähelle pääsi, mutta ei voi mitään, tietenkin toi viimeinen maali, toi nyt noita aina silloin tällöin vaan sitten tulee, ja nyt se sattui tähän saumaan sitten, kun kaveri sai siitä vielä tasoituksesta hengen päälle, ja taisi meidän kannalta niin osua väärälle ukolle se paikka siinä. Mutta kokonaisuutena kyllä ihan silleen ylpeä jätkien esityksestä, että tapeltiin ja taisteltiin ja niin kuin sanoin, puolustettiin hyvin, että vähän kiekollisessa pelissä oli pikkasen ongelmia ja sieltä Keupa muutaman paikan sai, mutta ei se mitään. Tämmöistä tämä on välillä ja ottaa kovillekin, mutta niinhän se kuuluukin, kun välittää. Ja huomista kohti ei tähän nyt hirveän kauaksi aikaa voi ihan murehtia. Kiitoksia. Ja Keupa HT Mikko Heiskanen. No joo. Numeroiden valossa aika tasainen vääntö nähtiin tuossa noin ja meillä taas tietysti paljon ylivoimaa, paljon paikkoja. Et välillä tuntuu, että ollaan se Keupa Jukuri-pelissä, mutta kaverin maalivahti oli kyllä hyvä ja hyvin ne puolusti tota keskustaa kyllä tuossa noin, mutta kyllä niin kuin hallittiin ja oltiin pelin päällä kyllä oikeastaan 60 minuuttia tuossa noin, että sitten kun se tutka lähtee hakemaan noita ratkaisijoita, niin kapteeni siinä yhteen yhteen ja kultakypärä Jokinen sitten kahteen yhteen ja näin se menee ja tämähän se hieno on jääkiekossa, kun ratkaisijoita tarvitaan ja kuka sen näyttää sen mallin, niin siinä pojat näytti kyllä malli, että maalinteon malli. Hemmetin hieno tapahtuma täällä, yli 1000 katsojaa ja mun mielestä hyvä fiilis oli tuossa koko ajan ja oikein mukava oli vierailla isolla kirkolla tässä näin, tai en nyt iso kirkko, mutta Jyväskylän kirkko kuitenkin. Hemmetin ylpeä jätkistä, on meillä nyt viimeiset 3 peliä ollut semmoiseen nimenomaan tuo joukkuepeli ja tuo tasapainen peli, että siellä oikeasti niin joukkueella mennään tuossa hommassa ja se on näkynyt kyllä ja ansaitut pisteet. Kiitos. Kiitoksia. Ja onko median edustajilla kysymyksiä? Voisin Mikolta kysyä, että erikoinen päivä, teemapäivä täällä Jyväskylässä Keupalla ja sitten tietysti monelle pelaajalle tuttu halli, mutta noin joukkueena outo halli, niin vaikuttiko se millä tavalla tähän pelaamiseen? No ei mun mielestä, aamujäämme vedettiin tässä näin ja tietysti niin kuin sanoit, niin paljon noita vanhoja jätkiä kotihalli periaatteessa niille. Pelistä jos näet on, niin en mun mielestä kyllä näkynyt se jännitteisyys tai mikään siinä, että kyllähän me oltiin niin kuin valmiita pelaa tänään ja uhrautua tuolle pelille ja ei mun mielestä hienoja juttuja tämmöiset näin, mun mielestä voisi jossain ulkojäälläkin pelata ja kaikkea tämmöisiä tapahtumia keksiä, niin nämä on mun mielestä hienoja juttuja, eikä ne noihin pelaajiin vaikuta. Ne on ammattilaisia opettelemassa ammattimaisuuteen ja se on hyvä juttu tämmöiset vähän erilaiset jutut, että peli tässä on kuitenkin keskiössä. Kiitoksia. Muita kysymyksiä media-edustajilta? Selvä. Kiitoksia. Päätetään lehdistötilaisuus ja Hermekselle hyvää kotimatkaa, tsemppiä huomisen kotiotteluun. Kiitos.